No niin. Niinti homma talakanoja. Toinen kuivaajalle, ne on täyttämässä. Ei ole paljon enää kärrystä tavaraa, mutta laitat. Joo, siinä eilen alkas puinnit tätä kuinkin 5 hehtaaria enää ajamatta. Vai 6 hehtaaria. Sitten se olisi siinä. No, mä oon siinä valokia paalannut eilisen päivän ja aamulla oli kuhunin paalari testissä. Sain vähän kokeilla, millainen mäkkäriin verrattuna. Ihan ok vehe. Ei aivan pirikuntaa saa laittaa, mutta aika täyteen. Joo. Esipuhdistaja ropisoo tuossa tuonne. Se puhaltaa ne moskat sitten. Tuota puskee pitkin pihalle. Justiinsa tulee silleen sopivasti. Saa sinne etulaitoihin jäi, mutta tipatahan nekin. Joo, 15.7 oli kosteus eilen, kun suoraan puinnin jälkeen mittas. Thank you.
Et se on tyhjä. Sitten odotetaan, että kone pidättää. Tää on mulla 1,5 tuntia jäähdytysaikana, että automaatille. Sitten vielä kärry tuonne pellolle. Joo, siinä elofestarikki huomenna illalla, niin sinne ajattelin mennä tosiaan pyörähtämään, jos vaan aikaa sattuu olemaan. Ja pitäis käydä parturissa toki ennen siitä. No siinä eilen tuotu siihen suoraan, kun ei kuivurihin sopinut. Se on valmentiskin 1900 tuntia tosiaan. Työtä nähnyt kone pikkuhiljaa. Ei ole edes 2 vuotta meillä ollut. Siinä toissavuotisia olokia enää tuon verran jäljellä, mutta onneksi tänä vuonna nyt saa niitä kuivikkeja tarpeeksi, kun viime vuonna tuli tasan 40 niin kuin omia. Varmaan 1,5 tai paalaamatta tuon sateen takia. Ja tosi paljon tehtiin syöttöä sitten, kun oli heinä puskenut mukaan. Niin joo, kakkossatua jo täällä meillä kotoseudulla enää kuin joku 5 hehtaaria tekemättä ja sitten siirtyä P-paikalle, kun siellä tehdään aina tämän kotoseudun jälkeen. Katsotaan nyt, tehdäänkö 3:sta sitten, riippuu niin paljon kuinka se on kasvanut. Joo, mennään sinne, mistä mä kuvasin se paskan levitysvideonkin, ja sen jälkeen on enää tuo pelto tuossa, tämä heinäpellon vieressä. Niin tosiaan, jos haluatte 1 kuukauden sisällä pienen yllätyksen, niin mainostakaa mun kanavaa sen verran, että saa sen 2000 tilaajaa täyteen, niin kyseinen aihe tulee olemaan 2000 tilaajan spesiaali. Todellakin spesiaali. Että ihan vinkkinä vaan teille. Saijo on aloitettu puinnit tänä vuonna tosiaan. Eilen aloitettiin, eli 14. päivä, ja viime vuonna aloitettiin elokuun 5. päivä, jos muistan oikein. Niin viime vuonna oli niin helvetin märkä se syksy, niin se meni moni asia aivan perseelle sitten sen takia, mutta ainakin tähän mennessä on ollut paljon parempi. Korostan tähän mennessä.
lankkukin täällä, että saa laittaa tonne tupin jalan alle. Mä käännän tämän kärryn toistepäin, niin ei tarvitse täyttä kuormaa sitten ja yrittää U-käännöstä tehdä, niin turhaa väännättää. Joo. Tämä on muuten se, mistä mä kuvasin se ohran kylvä videonkin. Niin. Ihan hyvin on menestynyt tämä ohra, että mä yllättävän vähän mennyt lakohon kumminkin. Latohon tosiaan. Lakua siis tarkoitin, niin kyllä. Ei sitä hirviästi on mennyt, kun huomioon kumminkin, että mä en ajanut korrenvahvistajaa ollenkaan tänä vuonna. Vielä tarkistaa, että takalaita on lukossa. On. Kosteita nämä on pikkusen kollut tuota yökosteutta totta kai, mutta jos olisi oikein hyvä keli, niin voisi tänään vaikka paalata. Apetta tätä nyt pikkuhiljaa sitten ajamaan rehupaaliin. Ei mitään, palataan astialle. Moro.